ottaa mitalin. Lassi Etelätalo, viidettä kierrosta. Veseli otti ja meni ohi. Mutta tässä Etelätalo, viides heitto. Ja nyt lähtee hyvän näköisesti myös Etelätalolla ja se liitää pitkälle. Se liitää pidemmälle kuin Tsekillä. Etelätalo ottaa jälleen otteen mitalista. Ihme venyjä, Lassi Etelätalo ja vielä yksi kierros jäljellä, ei sitä unohdeta. 86-44! Oma henkilökohtainen ennätys. Yli 85, kyllä! Lassi Etelätalo, ennätys 86-44! Ja kolmanneksi. Huh, mikä viimeinen kierros tulee, mutta on tämä. On tämä melkoinen mies viimeisten kierroksen. On se, että Toni Kuusela ei heitä kuudennen kierroksen heittoa. Tämä mies varmasti, jos sen olisi pystynyt millään ilvellä heittämään, olisi sen heittänyt, mutta nyt kuudes kierros jää väliin. Ja se tietää sitä, että Toni Kuusela on tänään EM-loppukilpailun viisi. Ja neljä miestä jäljellä. Ja tästä heitosta on kiinni mahdollisesti Suomen mitali. Veseli pudotettiin neljänneksi. Etelätalo Bate ja Weber edellä. Tästä lähtee heitto. Mitä se tuo meille? Mitä se tuo Tsekille? Keijäs ilmaan. Ja se on vain yli 80 metriä. Lassi Etelätalo on vihdoin arvokisa mitalisti. 2014 se ennätys. Ja nyt ennätys paukkuu 2022. Mutta vielä on vastaus jäljellä Lassi Etelätalolla. Lassi maksaa potut pottuina siihen Veselille tässä hommassa joka tapauksessa. Tämä vei Zürichissä Lassilta sen mitalin. Tänään ei vienyt, Lassi oli parempi, mutta Lassilla on heitto jäljellä. Pitkään on mietitty monta vuotta, että onko siellä Etelätalon kädessä yli 85. 84 on paukkunut tasaiseen tahtiin. Ja nyt tuli se piikkiheitto. 86-44. Koko Suomen keihäs kansa katsoo tätä heittoa. Viimeinen heitto, Lassi Etelätalo keihäs ilmaan. Se kaartaa ja liitää, mutta putoaa 80 ja rapiat. Lassi Etelätalo 86-44. Euroopan mestaruus, pronssia. Jos jollekin tämän mitalin suo, niin Lassi Etelätalolle sen suo. 2014. Hurja vuosi, mutta sen jälkeen oli vaikeaa. Ehkä hänet oltiin jopa valmiit kirjoittamaan ulos suomalaiselta keihäskartalta, mutta nyt hän on palannut eurooppalaisen keihäskartan kolmen parhaan joukkoon. Lassi Etelätalo 86-44 ennätyksellään kisan kolmas. Ja mikä kilpailija hän on, aina jostain hän kaivaa kylmäpiileesti Joensuun katajan mies. No eväät tuohon ja nyt vaikka mestaruus. Jakub Badley. Julianne Weber jäljellä. Molemmat paiskoneet yli 87 metrin heiton. Siitä Tsekin heitämä on läpi juoksu. Pitkähän tämä heitto on kuin vietävä. Mutta tätä ei koskaan tulla mittaamaan. Julian Weber pitää Saksan keihäysylpeyttä yllä. Bradley antaa tänään kovan vastuksen. Ottaa EM-hopeaa. Ja tämä mies on Euroopan mestari. Bradley viimeisessä ei saa kyllä merkkiä ollenkaan kohilleen. Ja menee pitkäksi tuo heitto. Moni epäili tämän miehen kykyä, miten tässä paineen alla pystyy pitämään patan tasassa. Pystyy siihen. Ei sählänny vaan kiska sarmottomaan pitkälle. Ja saksalaiset juhliin. Viimeistä ei heitä. Ei tarvitse. Hakea Saksan punamusta keltainen lippu. Tämä runsaslukuinen 10 000-päinen, moni 10 000-päinen yössä sai sen mitä halusi. Lassi Etelätalo saa Euroopan mestaruus mitalin. Ai että tekee hyvää. Ja jos joku tuulettaa varmasti ja tuulettaa paljon, se on hänen valmentaja Leo Pusa, Mr. Keihäheitto. Jälleen Leksa on viilannut yhden miehen Suomen pitkään mitalikantaan. Sieltä niitä on tullut korjusta rantasta.
on ollut mukana Lillakin ja Kinnusen valmennuksessa. Ja Leo ajatteli jo, että hän lopettaa valmennushommat, mutta ei halunnut jättää tätä nuorta miestä pulaan. Ties, että siellä on lahjakkuus, ties, että siellä on potentiaalia. Tiedettiin, että silloinen vanha ennätys se vielä joskus kaatuu. Ja se kaatuu nyt tämmöisellä hetkellä Euroopan mestaruuskisojen loppukilpailussa. Kerta kaikkiaan hienoa. Yksi 97 rimassa korkeutta sekä Euroopan mestaruuskisojen hopeaa. Ja nyt hänen sarjansa on puhdas. On nuorten Euroopan mestaruudet 18, 20 ja 23-vuotiaista. Ja nyt siis ykkönen. Mutta siellä tuulettavat ykkönen ja kolmonen. Lassi Etelätalo, Joensuu, Kataja. Se tarina, että kun Joensuussa pidetään Kalevan kisat ja tullaan Müncheniin, se myös Joensuun Katajan miehelle toteutuu. Silloin on hyvää luvassa. Vihdoin Lassi Etelätalon mitalle. Ja tuossa Suomen aikaa 23.20 jaetaan mitalita. Me nähdään ilman muuta myös meillä. Celesi poistuu paikalta. Tällä kertaa ei mitaleita tullut. Hänen valmennettavillaan niitä paljon on. Ja jälleen kerran itisellä Veseli teki hienon kilpailun. Tsekkeihin joka tapauksessa mitali, hopeamitali, ei Veselin valmennusryhmää, vaan Vadleitsi. Tunnelma on kerta kaikkisen upea Münchenin Olympiastadionilla. Saksalle kuudes yleisurheilukulta.